Seuraavaksi meille tulee puhumaan köyhyysasiantuntija Jouni Kylmälä Uutta ry:stä, mutta sitä ennen tulipas tässä mieleeni yksi huuto. Kokeillaanpa sitä. Oletteko valmiina? Käyttäkää nyt järkeä! Käyttäkää nyt järkeä! Näin ei tule säästöjä! Näin ei tule säästöjä! Käyttäkää nyt järkeä! Käyttäkää nyt järkeä! Näin ei tule säästöjä! Näin ei tule säästöjä! Mahtavaa! Hienostihan teistä nyt alkaa lähteä ääntä. Päästetään Jouni sieltä lauteille. Tervetuloa ja ole hyvä. Paljon kiitoksia. Kiva olla tämmöisessä tilanteessa eka kertaa tämän liikkeen niin kuin stagella, lauteella. Joo, mä oon siis Jouni Kylmälä Uutta ry:stä, joka on siis Uudenmaan työttömien yhdistysten aluejärjestö. Ja tästä jo huomaa sen, että työttömien yhdistyksetkin on joutunut tekemään tämmöisen maakuntauudistuksen, ainakin nyt Uudellamaalla ja ehkä vähän muuallakin Suomella sen tyyppistä yhteen kokoontumista tapahtunut. Köyhyysasiantuntija mä oon nyt ennen kaikkea sen takia, että mä oon ollut pari vuotta työttömänä ja nyt 1.7. pelastauduin eläkkeelle. Mä oon vapaa. Hyvä. Mulla on ihan pari semmoista yleisempää pointtia tässä, kun mä mietin tuota hallitusalasta tai eroa hallitusvaatimusta. Musta se on sillä lailla kiinnostavalla tavalla problemaattinen, että jos hallitus sitten meidän huudosta tai jostain muista omista sisäisistä ristiriidoista eroaa, silloinhan tulee uusi hallitus. Se voi olla se sama hallitus, mutta uusi hallitus. Tai sitten se voi olla kokonaan uusi hallitus. Ja tämä on musta niinku eurooppalaisen parlamentarismin semmoinen iso kysymys, jota eri puolilla Eurooppaa nyt on pohdittu ja yritetty tuoda siihen uusia ratkaisuja, että aina siellä hallitusvallassa on joku semmoinen siihen parlamentarismin yhteisyyteen sidottu hallitus. Jos siellä on oppositio, joka nyt on oppositiossa, niin se yllättäen sitten kuitenkin joutuu joihinkin semmoisiin yhteisiin asiapakkoihin, joita tämä niin sanottu valtion talous tai kapitalismi tai globalisoituva maailma meitä pakottaa. Tämä on musta ihan oikea ongelma. Tämä on yritetty tuolla Mannermaalla ratkaista sitten tämmöisillä Podemos-liikkeillä ja muilla, että löydettäisikö me jotakin uusia ratkaisuja siihen niihin pattitilanteisiin, mihin tämä vallanpito on johtanut muodossa tai toisessa. Ja mä olisin vähän niin kuin lanseeraamassa semmoista käsitettä tähän politiikkakeskusteluun, että meidän pitäisi ihan reippaasti ryhtyä puhumaan oikeasti erimielisyyden politiikasta. Että me ollaan eri mieltä asioista. Siihen ei mun mielestä riitä pelkästään se, että sanotaan ei. Se on välttämätön imperatiivi, välttämätön huuto, että sanotaan ei kaikille typeryyksille ja vääryyksille ja tällaisille. Mutta että sen jälkeen pitäisi vielä sanoa, että mitä sitten? Ja sen takia mä niin kuin jotenkin peräänkuuluttaisin, en pelkästään Uutta ry:n puheenjohtajana, vaan myöskin siis Kuka kuuntelee köyhää -verkostossa on tästä puhuttu. Euroopan köyhyyden vastaisen verkoston Suomen osastossa tästä on puhuttu, että me tarvitaan sellaista köyhien ja syrjäytettyjen. Ja tässä mä käytän joskus Hannu Taanilan suusta radiosta nappaamaan sanaa. Me tarvitaan ruppokansan ääntä vahvistavia foorumeja. Me ollaan ruppokansaa, me ollaan köyhiä, me ollaan ei syrjäytyneitä, vaan syrjäytettyjä. Me eletään rikasta elämää, meillä on ideoita, meillä on kokemuksia työstä, työttömyydestä, kaikenlaisista huolista, mutta myöskin kaikenlaisista rikkauksista ja keksinnöistä, joita me omassa elämässämme hippaillaan. Me tarvitaan foorumi tällaiselle erimielisyyden politiikan argumentoinnille ja artikulaatiolle, meidän yhteiselle puheelle. Ja sen takia minusta tämä joukkovoima on niin kuin hieno niin kuin liike, hieno prokkis. Ja mä oon vähän niin kuin pohdittu siellä näissä verkostoissa, mitä tuossa äsken mainitsin, niin sitä, että me tarvittaisiin semmoinen kansallinen foorum tälle ruppokansalle. Tarvittaisiin jotain semmoista, mitä takavuosina oli työttömien ihmisoikeuspäivät.
joka muuttui sitten ihmisarvofoorumiksi ja sitten häipyi johonkin omaan humanismiinsa. Mutta me tarvittaisiin semmoista poliittista erimielisyyspuheen paikkaa tähän maahan. Ja sen takia minusta olisi hyvä, että tämä tämmöinen valtakunnallinen köyhien ruppokansan kuuleminen ja ruppokansan huudon paikka syntyisi tähän maahan. Ja se syntyy vaan meidän omasta toimesta. Että ehkä ensi syyskuun alun massiivisen tapahtuman jälkeen syntyy jotain tällaista. Sitten toinen pikku juttu on se, että kun mä tuolla no oikeastaan mä sanoinkin, että me tarvitaan se erimielisyyspolitiikan paikka ja sitten me tarvitaan tää kansallinen foorumi. Ehkä ne on ne mun jutut tässä nyt, että mä en nyt ryhdy luettelemaan kaikkia niitä vääryyksiä, joita mä itsekin olen kokenut pitkäaikaistyöttömänä ja tulen kokemaan nyt kohta ehkä eläkeläisenäkin, mutta ei anneta niitä muuttaa meitä. Vaivojansa valittaa on vaivojansa vanki, sanoi joku joskus, ja siitä voisi jatkaa eteenpäin sitten vielä monta steppiä. Kiitos. Kiitos oikein paljon Jouni Kylmälä Uutta ry:stä.